Tonkki, ja tervetuloa mun show. Tänään on vuorossa vähän faktaa sähköstä, ja jos et ole yhtä välttä kuin mä, niin kannattaa kuunnella. Meksikolainen teinipoikahan ajattelee seksiä noin 10 sekunnin välein. Tiedättekö, että tällä ajatuksen juoksulla voisi periaatteessa sytyttää lampun? Aika kova statementti, mutta jutun juoni on tää. Valveilla ollessa aivot tuottaa 10-23 wattia sähköä, joka tulee hermosolujen viestintäliikenteestä. Tällä sähkömäärällä saisi meksikolaisenkin hehkulampun kyllä palamaan, joskaan ei kovin kirkkaasti. Mutta eihän se siellä teinipojan makuuhuoneessa valon tarvi kovin kirkkaasti palaakaan. No niin, tämmönen fakta. Ei muuta kuin pätemään siitä. Nähdään taas. Adios, amigos. Murtonki. Jos sä tykkäsit mun videosta, klikkaa peukkua ja ala seurata kanavaa. Lisää videoita tulossa lähitulevaisuudessa. Odotellessas, tsekkaa mun muut videot. Moro!